Kato Latuinfosta. Ah. Sivustolta näet kaikki Jyvässeudun latureitit, kaukalot, nähtävyydet ja ulkoilureitit sekä niihin liittyvät pysäköinti- ja tulipaikat. Klikkaamalla hiihtokuvaketta saat näkyviin pelkästään latureitit. Siirrä karttaa Hankasalmen kohdalle. Alavalikosta näet listattuna Hankasalmen kunnan ylläpitämien kohteiden ajantasaiset kunnostustiedot. Voit myös tarkastella yksittäisen kohteen latukarttaa. Voit selailla muita kohteita ja näet esimerkiksi kuvia kohteista. Klikkaamalla pysäköintialueen kuvaketta näet pysäköintialueen osoitetiedot.